Mikä vittu tää on tää juttu, että ellei ei saisi niinku jäätää vittu yhtään sekuntia noitten vittu uusien näkään. Siellä on taas Litleusen melees. Kun se vittu huutaa niin saatana isolla se DPM. Litleuses ättäkin juu. Ja nyt te yhdistitte sinne sit nohevana toiseen. Tai yrititte ainakin koko. Voisko joku nyt vittu ottaa niitä DC-asioita pois? Ihan vittu voi. Se on jossakin mielessä. 20 on yksi iso. Miten te voitte pelaa noin vitun retardisti oikein? Voi helvetti! Mikä on DMMssä vikana, kun ei vittu? Vittu kun se huutaa sinistä isoa tekstiä, se huutaa tydydyn, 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 kun pikkuu se lyö sun. Miten vitussa se voi olla liian vaikeeta kattoo sitä? Mä en ymmärrä. Vittu, toivottavasti näin ei yhdisty näin kaks pidä. Menis se tohon? Kohta liikkuu. Kohta eli. Nyt. Ressatkaa juisa. Mä otan. Molemmat, ootteks molemmat? En otta. Joo. Meleensä uudet. Ottakaa rohtomilta nyt vittu, mutta on ihan oikeesti. Mä en tiedä, missä vittu. Eikö sä räjähtäny silleen oikeesti vai? Ei. Bye.
räjähtää. Nyt. Mä haluan vaihtaa suunta. Sopii toimii. Näin. Karkas. Eikä kara. Mä mitä. Nyt liikkuu. Melee lähtikää vittuun siitä, tulee melee se muuten. Ei se vähän kattoo. Vuoti TPM. Varokasta. Fatiusta. Vittu. Mut sä otti agrot jonne. Mut sä on musta. Vittu, ottakaa nyt muuksilta se oikeesti pois, vittu. Vaihan suuntaa taas. Nosta säili. Tuolla on keski. Joo, meleessä yks tommonen facelessissä. Helvetti, minkälainen. No ei. Rauma. Rauma. Onks siinä joku Janne tankki?